Vesivahinko voi aiheuttaa tuhansien eurojen vahingot. Ajax WaterStop auttaa estämään ne nopeasti ja luotettavasti. Ajax WaterStop on moottoroitu vedensulkuventtiili, joka voidaan sulkea automaattisesti Ajax-järjestelmän vesivuotoanturin hälytyksestä tai käsin Ajax-sovelluksella. Laite on paristokäyttöinen, jolloin paristojen käyttöikä on noin 3 vuotta. Se voidaan varustaa myös 12 voltin ulkoisella virtalähteellä jatkuvaa virransyöttöä varten. Venttiili voidaan ohittaa käsikäytöllä, joten veden saa tarvittaessa avattua tai suljettua myös ilman sähköä tai järjestelmää. Ajax WaterStop rajoittaa vesivahingot nopeasti. Se sulkee veden tulon automaattisesti vuodon havaitessa. Etäohjaus ja tilantarkistus hoidetaan Ajax-sovelluksella. Ajax WaterStop sopii kotiin, vapaa-ajan asuntoon sekä liiketiloihin. Se lisää turvallisuutta myös silloin, kun rakennus on tyhjillään. Tutustu Ajax WaterStopiin ja muihin älykkäisiin vesivahinkojen torjuntaratkaisuihin osoitteessa turvatech.fi.